Monet teistä varmaan jo tietävät, mikä Minecraft on, mutta tässä silti lyhyt kertaus. Minecraft on hiekkalaatikkomainen videopeli, jonka on julkaissut vuonna 2011 ruotsalainen videopeliyritys Mojang. Minecraft täyttääkin viikon päästä tasan 10 vuotta. Hiekkalaatikkopelit ovat siis videopelejä, joissa pelaaja saa tehdä melko vapaasti mitä haluaa. Minecraftissa voi rakentaa taloja, viljellä maata, taistella hirviöitä tai toisia pelaajia vastaan, tai vain vaellella ja tutkia uusia alueita. Minecraftissa valitaan pelitila, joka määrittää sen, mitä pelissä on tarkoitus tehdä. Suosituimmat pelitilat ovat selviytymispelitila ja luova pelitila. Selviytymistilassa tarkoitus on, selviytyä. Öisiä hirviöitä, hiipivää nälkää ja yllättäviä pudotuksia vastaan. Hirviöitä vastaan kannattaa rakentaa jonkinlainen suoja, ja ruokaa on etsittävä metsästämällä tai kasvattamalla. Jos kuolet esimerkiksi zombin tai luurangon hyökkäyksestä, synnyt takaisin joko alkuperäiseen syntymispisteeseen tai siihen sänkyyn, jossa olet viimeksi nukkunut. Tosin kaikki kantamasi tavarat jäävät kuolemispaikkaasi, joten suurimpia aarteita ei ehkä kannata kuljettaa taskussa, ainakaan öisin. Selviytymistilassa pelaaminen on palkitsevaa. Joudut tekemään hieman töitä etsiessäsi raaka-aineita, mutta tuntuu hienolta katsella työnsä tuloksia. Pelin alussa pelaajalla ei ole edes työkaluja, joten peli alkaa tavallisesti sillä, että hakkaat käsilläsi puuta, kunnes se hajoaa, jotta voit valmistaa siitä puisen kirveen ja muita työkaluja. Luovassa pelitilassa voi vapaasti rakennella mitä ikinä keksii, eivätkä rakennustarvikkeet koskaan lopu kesken. Siellä voi myös lentää, eivätkä hirviöt hyökkää kimppuusi. Uskaliaimmat pelaajat pelaavat kovanaama pelitilassa. Se on muuten samanlainen kuin selviytymistila, mutta vaikeustaso on aina vaikea. Ja jos kuolet, et pääse enää takaisin. Yksi pisimpään kovanaama pelitilassa selviytyneistä pelaajista on striimaaja Filsa. Mutta taisteltuaan, selviydyttyään ja rakenneltuaan 5 vuotta, hänen kohtalokseen koitui viimein hämähäkki. No! Really? That's how I die? Oh my god! Minecraftissa on jotain kaikille. Voit rakentaa unelmiesi kaupungin luovassa tilassa tai testata rohkeuttasi luolissa. Voit pelata yksin ja keskittyä vaikkapa perunanviljelyyn tai kutsua kaverit mukaan. Yhdessä voitte etsiä hylättyjä maanalaisia kaivoksia tai rakentaa oman huvipuiston. Vain mielikuvitus on rajana. Entä miten Minecraftissa voittaa? Hiekkalaatikkomaisissa peleissä ei yleensä ole juonta tai varsinaista loppua. Minecraftissa itse asiassa on lopputaistelu, mutta emme halua antaa juonipaljastuksia. Sanotaanko vain, että kannattaa aloittaa etsimällä obsidiaania.